Morjesta moi, se on Miska täällä taas ja me pelataan nyt Arton kanssa eikä mun naapurin. Voit näyttäytyä. Siinä, lippispäässä. Ja me pelataan Little Big Planet 2. Ja jos joku ei tiedä, mikä tää peli on, niin tässä pelissä sä olet tämmönen kiva säkkiukko. Ja pitää käydä paikkoja ja Arttu just oli saanut tänne. Niin, ihan oikeesti. Toivottavasti tässä ei ole kauhulevyitä, koska mä oon hyvin herkkä. X, se ei heti hypännyt. Leo ja Pette. Oota, katsotaan. Katsotaan kiva. Ei sitten. Ajoinaan nää ilmeet. Mulla on Little Big Planet 3, niin mä osaan pelata tätä. Noniin, tulee. Mua ei kiinnosta tommoset. Jengo! Mä haluan olla se. Hei. Mä oon nyt. Okei, mä oon sitten Sofie. Mä oon sitten tyttö. Tää näyttää kyllä aika hienolta. Ai. Hieno. Ja tää on sitten ensimmäinen leveli, että me ollaan vähän huonoja. Mike! Kiva nimi. Mike. Jeff Baul. Hetki, Jeff the Killer. Oh my god. Katsotaan ei kuten siinä oli nimi Jeff ja Jeff the Killer. Ja siinä oikein nimi. Little Big Planet 2. Ja unohdin sanoa anteeksi, jos näkyy huonosti, mulla on huonoa kuvaa ja koska mä oon aloittanut. Bye bye. Bye bye sillä. Imuri vetäis meitä. Jaha, että imuri. Ei siinä mitään, kun vaan Pac-Man tulee sieltä ja syö kaikki. Moro Pac-Man. Ja söi sut. Se luuli sua hampurilaiseksi. Ja tähän PlayStation 3. Tälleen näkyy. Ei ehkä näy, mutta ihan sama. Mikä toi oo? Se imuri. Hitsi mikä imuri. Hyi vitsi. Urban näköinen. Imuri. Imuri! Ja sinne mennään meidän Minä menen siihen. planeettiin, elikkä planeettaan. En tiedä. Avalon. Aika ruma tyyppi, jossa on Avalon. Lol. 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 Meidän nimet. Mua ei kiinnosta tommoset jätkät. Haua pois. Ei sitten. Ei. Pois. Jee, minut pelastettiin. Ja sun hiukset on mun suussa. Vitsi. Sun hiukset on mun suussa. Okei, mä näin, että tämän vois kipata. Vitsi. Ihan sama. Jatketaan.
3D:lla sitten ei sovi suun. Ota ne pois. Mieluummin, jos olisit pelkkä partajätkä. La. Pam. Jee, me päästään rakettiin avaruuteen! Jee! Me lennetään ja törmättiin pilveen! Whee! Mua ei kiinnosta enää tämmönen tyhmä tarina. Mä haluan päästä pelaamaan. Haluan mennä pelaamaan. Samat sanat. Oh jee! Ei sun pitää mennä tuohon. Paina tätä. Sitä. Mitä me tehdään? Mikä nappäin se oli? No, kokeile nyt. Puhe loppu. No niin, kokeile, että päästään pelaamaan. Jee. Oh. Hei, Mii. Ota Mii. En oo päässyt liikuttamaan kokeillessa. Joo, tässä on tää tyhmä, että miten tää toimii. Voi vit. Wow. Okei, pelataan sitten. Tää on kautaso tietysti, koska tuossa on pääkallo. Joo, Jos jos se aukeaa, niin ei mennä, koska mä en tykkää niistä. otetaanko tämä? Okei, seinältä kauhutasolta. Minä hyppäsin! Miksi sä menet pois? Jei! Se ei mene. Ja jotkut tasot voi olla semmosia Jeff the Killer-tasoja. Tontontaa. Lopetetaanko nyt? Lopetetaan. Niin tehdään toinen. Mutta eikä tää video nyt ollut tässä, joten nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on ehkä tämä Moi moi. toinen osa tästä, joten moikka!